Aikoinaan kun mä lähdin päihdelääkäriksi, mun entisellä työpaikalla oli hirveän hankala antaa semmoista apua ja hoitoa, mitä olisin halunnut antaa mun potilaille. Ja resurssit oli huonot ja ei oikein kuunneltu ja ei pystynyt oikein kehittämään. Ne omat ideat jäi vähän sitten pimentoon. Mä oon Liisa Ekni, oon psykiatri ja päihdelääkäri ja lähdin perustamaan Suveraa 2018 vuonna ja sillä ajatuksella, että pystyisin tuottamaan laadukasta hoitoa päihde- ja mielenterveyspotilaille sellaista, mitä he ansaitsevat. Monella meidän asiakkaalla on turvallisuuden tunne jollain tavalla rikkoontunut elämässä ja meillä on tärkeää, että tämä turvallisuuden tunne saadaan eheytettyä. Kaikissa meidän tarjoamissa palveluissa käytetään traumainformoitua hoitomallia. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että kun asiakas tulee meille, niin me otetaan sen ihmisen koko se elämänhistoria huomioon. Useimmiten etenkin meidän päihdeasiakkailla on traumaattisia tapahtumia elämässään. Ja me otetaan se ihminen silloin kokonaisuutena huomioon, että ne traumat, ne vaikuttaa siihen sen ihmisen hoitosuhteeseen. Suvera tarjoaa päihdekuntoutusta ja päihdevieroitusta Etelä-Suomessa ja meidän Oulun yksikössä. Ja meillä on myös Oulussa mielenterveys- ja riippuvuusklinikka, jossa me tarjotaan avohoidon palveluita. Ja meillä on myös etävastaanottoa valtakunnallisesti. Meidän työntekijöinä on sairaanhoitajia, lähihoitajia, sosionomeja, lääkäreitä, psykiatreja ja kaikki ovat meille hyvinkin tervetulleita. Suvera on minulle työpaikkana todella merkityksellinen. Että me tehdään yhteiskunnallisesti merkittävää työtä ja se on minulle sitten ihmisenä tärkeää, että saa olla semmoisessa mukana. Minulle henkilökohtaisesti Suvera on ollut kyllä niin kuin parhaimpia työpaikkoja, missä on ollut, että olen päässyt kehittämään itseäni, mukavasti oppinut uutta ja tosiaan itseä saanut kehitettyä. Meillä useasti tulee asiakkaita useamman kerran hoitoon ja monesti saattaa olla tilanne, että asiakkailla on toivo jo hiipunut siitä omasta paranemisesta ja meillä se on koko meidän henkilökunnalla äärimmäisen tärkeä asia, että me luodaan sitä toiveikkuutta ja että aina on toivoa parantua mielenterveys- ja riippuvuushäiriöistä.